Nature Best-hankkeessa halusimme testata vaihtoehtoisia energiatuotantomuotoja sähköverkkoon kuulumattomassa kohteessa. Eräeron luona testattiin mikrovesiturbiinin asentamista puroon ja asennettiin aurinkopaneelit päärakennuksen katolle. Näin asiakkaat voivat esimerkiksi ladata kuvauskalustonsa akkuja hiilineutraalisti. Eräero sijaitsee Pohjois-Karjalan kestävän kehityksen mallialueella Lieksassa. Tämä on tämmöinen luontokuvaus ja katselupaikka. No, lähinnä meillä on tuo Ahma tietysti se, joka nyt on se myyvin ja kysytyvin ollut. Viime kesänä niin kun pystyttiin niin kun kuvaamaan ja näkemään kaikki nämä peot, mitä täällä Suomessa on. Ilves, karhu, susi, ahma. Kyllä se on kokeiltu tehdä tälle, että ollaan mahdollisimman läheltä luontoa. Eli tällä hetkellä meidän sähkötilanne on aika huono. Kesäisin suurin osa sähköstä tulee aurinkopaneeleista, mutta se ei riitä kaikkien akkujen latauksiin. Ja sitten kun joudutaan tekemään sähköpostin vastauksia ja muita, niin sitä tarvitaan päivittäin ja aika paljon. Ja sitten oikein hätätilanteessa niin sit joudutaan virittämään aggregaattia ja muuta systeemiä. Ja valaistukset toimii tällä hetkellä patterivaloilla. Eräeron kohteeseen rakennettiin tämmöinen niin sanottu off-grid-sähköjärjestelmä, joka koostuu Monikiden aurinkopaneeleista ja akustosta. Inverterin kautta akustosta saadaan noin 5 kilowattia sähkökapasiteettia tuonne pistorasioihin ja valaistukselle. Ja tämmöinen 5 kilowattia riittää hyvin jääkaappien, pakastimien, mobiililaitteiden ja tietokoneiden lataukseen. Lämmitykseen ei kannata sitä lähteä soveltamaan. Aurinkopaneelina toimii Monikide-paneelit. Meillä on noin kilowatin verran on tämmöinen optimaalinen maksimilatausteko ja kelistä riippuvainen järjestelmä. Pilvisellä kelillä voi tai tippuukin latausteho merkittävästi ja talvella ja syksyllä on pidettävä huolta siitä, että paneelit on puhtaita, ei ole lehtiä tai lunta siellä päällä estämässä auringon valoa. Eräeron toiminta-alueen läpi virtaa tämmöinen puro, se valuma-alue alkaa tuolta yllä olevalta suolta ja tosiaan tuossa useampi kohta, missä on sitten vähän kovempaa virtausta, missä on tuommoista luonnonkiveä, missä on sitten lähdetty pilotoimaan tätä waterililiä. Waterilili on 15 wattin nimellisteholtaan oleva kannettava vesiturbiini. Niitä voidaan sitten rinnakkain yhdistää useampia, jotta saadaan sitten tehoa nostettua korkeammalle. Vähimmäisvaatimus tälle on noin metrisekunnissa virtausnopeutta, että sieltä saadaan järkeviä virrantuottoja ulos. Waterilille tälle laitteistolle on ominaista, että tämä kytketään SAE-liittimellä. Tämä voi kytkeä suoraan USB-laturiin tai sitten 12 voltin lyijyakkulaturiin haueliittimellä. Tähän tulee mukana erilliset liittimet. Tähän ei tarvita mitään erillistä invertteriä tai lataussäädintä, vaan tämä toimii tällaisenään pelkästään. Mutta tämä on myös mahdollisuus liittää osaksi jotain muuta järjestelmää erillisen lataussäätimen kautta. Olen tosi tyytyväinen ollut. Ne on tosi hyvin toiminna. Ei mitään ongelmia. Ja sitten ei tarvitse ajatella päivittäin eikä yönseutuna, että onkohan siellä virtaa, riittääköhän se virta. Ja sitten kun asiakkaat tulee kojusta, niin saapi suoraan tökätä laitteet latautumaan. Ei tarvitse pitää lähteä juoksuttamaan virtaa josta ehtimään, koska meillä on sitten aina ollut se, että jostain pitää löytää aina akku. Meillä on vara-akkuja pieniä, mutta ei riittävän isoja. Nämä on nyt tehokkaat isot akut ja sutkot tehokkaat nuo paneelit. Ja siitä saadaan vielä helposti, jos tarvitaan lisää, niin lisäpaneeleilla kyllä, että tosi hyvä, tosi hyvä. Kiinteän vesivoiman asentaminen on aina luvanvaraista. Varmistetaan aina ensin paikalliselta ELY-keskukselta, voiko kohteeseen asentaa mikrovesivoimalla.